Nimeni on Milja. Asun mieheni Tuomaksen ja poikamme Onnin kanssa. Me asumme rauhallisella alueella pienessä kaupungissa. Tuomas ja minä olemme olleet naimisissa 10 vuotta. Noiden vuosien aikana olemme kokeneet paljon yhdessä. Meillä on hyvä elämä, tai ainakin luulimme niin pitkään. Talomme ei ole kovin suuri, mutta se on kodikas. Talon edessä on pieni puutarha. Onni leikkii siellä usein iltapäivällä, varsinkin kun sää on kaunis. Joskus istun terassilla ja katselen hänen leikkiään. Tuomas tekee paljon töitä ja pitää hyvää huolta perheestämme. Hän nousee joka aamu aikaisin ja ajaa toimistoon. Hän on rakastava isä ja hyvä aviomies. Kun hän tulee kotiin, hän leikkii vielä usein Onnin kanssa. Puoli vuotta sitten palkkasimme erään henkilön. Hänen nimensä on Lauri. Lauri työskentelee meillä talossa. Hän auttaa siivouksessa ja hoitaa puutarhaa. Puutarhatyö on hänen erityinen ilonsa. Joskus hän myös katsoo Onnin perään, kun teen pidemmän työpäivän. Lauri on rauhallinen ja ystävällinen. Hän ei puhu paljon, mutta hymyilee usein. Aluksi en juuri ajatellut häntä. Minulle hän oli vain työntekijä, joka auttaa meitä. Eräänä iltana tulin töistä kotiin myöhään. Ulkona oli jo pimeää. Tuomas oli vielä toimistossa. Onni nukkui jo omassa huoneessaan. Lauri istui yksin keittiössä ja luki kirjaa. Keittiön valo oli lämmin ja rauhallinen. Istuin hänen kanssaan pöydän ääreen. Aloimme puhua. Ensin puhuimme vain pienistä asioista. Sitten hän kertoi minulle enemmän elämästään. Hän on kotoisin toisesta kaupungista ja muutti tänne työn takia. Hänen perheensä asuu kaukana. Siksi hän asuu täällä aivan yksin. Juttelimme pitkään sinä iltana. Keskustelu tuntui kevyeltä ja mukavalta, ja aika kului nopeammin kuin luulin. Tuon illan jälkeen jokin välillämme alkoi hiljaa muuttua. Aluksi se oli vain tunne, jota en osannut selittää. Muutaman viikon kuluttua Tuomaksen piti lähteä työmatkalle. Hän oli poissa 3 päivää. Sinä aikana talossa olimme vain Onni, Lauri ja minä. Talo tuntui yhtäkkiä tavallista hiljaisemmalta. Ensimmäisenä iltana söimme illallista yhdessä. Ruoka oli yksinkertaista, mutta istuimme pöydässä pitkään. Sitten vein Onnin nukkumaan ja luin hänelle lyhyen tarinan. Myöhemmin istuin taas Laurin kanssa keittiöön. Juttelimme kuten edellisenäkin iltana. Keskustelut tuntuivat kevyiltä. Nauroimme yhdessä pienille asioille. Hän kuunteli tarkasti ja tunsin oloni ymmärretyksi. Huomasin pitäväni hänen läheisyydestään, vaikka tiesin sen olevan vaarallista. Sitten tapahtui jotain odottamatonta. Kumarruin äkkiä häntä kohti ja suukotin häntä lyhyesti. Se oli vain pieni suukko, mutta minusta se tuntui suurelta. Vetäydyin heti taaksepäin. Sydämeni löi nopeasti. Sanoin hänelle, että se oli virhe. Lauri ei sanonut mitään. Hän vain katsoi minua hiljaa, kuin yrittäisi ymmärtää, mitä juuri tapahtui. Sinä yönä en juuri saanut unta. Makasin pitkään valveilla sängyssä. Tunsin syyllisyyttä ja ajattelin koko ajan Tuomasta. Minä rakastan häntä. Se ei ole muuttunut. Mutta jokin minun ja Laurin välillä oli muuttunut, enkä voinut sivuuttaa sitä. Mä sanoin itselleni yhä uudestaan, ettei se toistuisi. Se oli vain virhe, toistin mielessäni. Mutta muutama päivä myöhemmin se tapahtui taas. Tuomas oli yhä matkallaan. Olin jälleen yksin Laurin kanssa talossa. Tällä kertaa suudelma oli pidempi. Se ei ollut enää vain lyhyt hetki. En pysäyttänyt häntä, vaikka tiesin, että minun pitäisi. Sen jälkeen en tiennyt, mitä tehdä. Minulla oli yhtäkkiä suuri salaisuus. Pelotti, että Tuomas voisi saada sen selville. En halunnut kertoa, koska tiesin, että se satuttaisi häntä ja ehkä rikkoisi kaiken.
Hän ei koskaan antaisi minulle anteeksi. Tämä ajatus pyöri jatkuvasti mielessäni. Mutta en tiennyt, miten voisin pysäyttää sen, mitä Laurin ja minun välillä tapahtui. Joka kerta kun näin hänet, tunsin jotain voimakasta. Se oli kuin tuli sisälläni, jota en voinut hallita, vaikka yritin. Päivät kuluivat ja ulospäin kaikki näytti normaalilta. Arkemme jatkui kuten aina. Tuomas ei tiennyt mitään. Hän palasi matkaltaan ja tervehti meitä niin kuin tavallisesti. Elämä jatkui kuten ennen. Laitoin illallisen. Istuimme yhdessä pöydän ääressä. Sen jälkeen katsoimme joskus televisiota yhdessä. Lämpiminä päivinä leikimme Onnin kanssa puutarhassa. Ulospäin perheemme näytti aivan tavalliselta. Mutta sisälläni kaikki tuntui erilaiselta. Kannoin sisälläni salaisuutta, ja se painoi päivä päivältä enemmän. En voinut puhua siitä kenellekään. Lauri työskenteli yhä meillä. Hän oli ystävällinen Onnille ja hyvin kohtelias Tuomakselle. Kun olimme kaikki yhdessä, kaikki näytti normaalilta. Puhuimme helpoista asioista kuten työstä, koulusta tai puutarhasta. Mutta kun Tuomas ei ollut kotona, kaikki oli toisin. Lauri ja minä katsoimme joskus toisiamme vain nopeasti. Nuo lyhyet katseet kertoivat enemmän kuin sanat. Emme puhuneet siitä, mitä oli tapahtunut, mutta meidän ei tarvinnutkaan sanoa mitään. Tiesimme molemmat, että välillämme oli jotakin. Tunsin jatkuvasti syyllisyyttä. Kun suutelin Tuomasta, ajattelin Lauria. Kun leikin Onnin kanssa, ajattelin salaisuutta. Se oli aina mielessäni ja kasvoi päivä päivältä. Öisin en usein saanut unta. Makasin pitkän valveilla ja tuijotin kattoon. Ajattelin virhettäni yhä uudelleen. Joskus halusin kertoa Tuomakselle kaiken. Halusin olla rehellinen ja päästä salaisuudesta eroon. Mutta minua pelotti kovasti. Mitä hän sanoisi? Mitä hän tekisi? En halunnut menettää häntä. En halunnut satuttaa häntä. Syvällä sydämessäni tiesin jo satuttaneeni häntä, vaikka hän ei tiennyt sitä. Eräänä yönä makasin sängyssä Tuomaksen vieressä. Hän nukkui rauhallisesti ja hengiti tasaisesti. Katsoin häntä pitkään ja tunsin suurta surua. Hän ei tiennyt, mitä olin tehnyt. Hän luotti minuun. Hän rakasti minua. Ja minä olin rikkonut tuon luottamuksen. Halusin itkeä, mutta en tehnyt niin. Kyyneleet jäivät silmiini, mutta pidättelin ne. Makasin vain paikallani ja ajattelin virhettäni pitkään. Kysyin yhä uudestaan, miten kaikki oli voinut mennä näin. Muutaman viikon kuluttua tapahtui jotain odottamatonta. Näin selvisi, että myös niin kuin Tuomas kätki multa jotakin. En ensin halunnut uskoa sitä. Mutta vähitellen ymmärsin, että hän tapasi toista naista. Mä en tiennyt, kuka hän oli, mutta huomasin, että tapaaminen oli salaa. Eräänä päivänä näin vahingossa viestejä hänen puhelimessaan. Ne olivat naiselta. Aluksi olin hyvin vihainen. Sydämeni löi nopeasti ja ajatukseni huusivat. Kuinka hän voi tehdä minulle näin? Minähän olen hänen vaimonsa. Mutta hetken kuluttua ymmärsin jotain tärkeää. Olin tehnyt saman. En ollut häntä parempi. Me molemmat elimme valheessa. Tämä ajatus teki kaiken vielä vaikeammaksi. Nyt meillä oli molemmilla salaisuuksia toisiltamme. En enää tiennyt, mitä mä tekisin. Pitäisikö minun kertoa hänelle Laurista? Pitäisikö minun kysyä häneltä toisesta naisesta? Vai pitäisikö meidän vaieta ja teeskennellä, että kaikki on hyvin? Nämä kysymykset pyörivät mielessäni päiväkausia. Eräänä iltana tein lopulta päätöksen. En voinut elää näin enää. Salaisuus oli tullut liian raskaaksi. Minun täytyi kertoa Tuomakselle totuus, vaikka se satuttaisi häntä, vaikka avioliittomme ehkä rikkoutuisi. En voinut valehdella enää. Illallisen jälkeen istuin hänen kanssaan olohuoneeseen.
Onni nukkui jo huoneessaan. Lauri oli lähtenyt kotiin täksi illaksi. Talossa oli hiljaista. Katsoin Tuomasta ja vedin syvään henkeä. Sydämeni löi hyvin nopeasti. Tuomas, minun täytyy kertoa sinulle jotain, sanoin vapisevalla äänellä. Hän katsoi minua hämmentyneenä. Mitä nyt? Hän kysyi rauhallisesti. Minä tapaan erästä, sanoin lopulta. En pystynyt katsomaan häntä silmiin. Huoneessa tuli aivan hiljaista. Kuului vain kellon hiljainen tikitys. Sitten hän puhui hiljaa. Kuka? Hän kysyi, ja siinä hetkessä tiesin, etten voinut enää salata mitään. Kerroin hänelle kaiken. Kerroin hänelle Laurista. Kerroin suudelmasta ja niistä illoista, kun hän ei ollut kotona. Ääneni oli hiljainen ja epävarma, kun puhuin. Sanoin, että minua kaduttaa. Sanoin myös, että rakastan häntä enkä halua menettää perhettämme. Kun puhuin, kyyneleet valuivat pitkin kasvojani. En voinut enää pidätellä niitä. Sitten odotin, että hän sanoisi jotakin, mutta Tuomas ei sanonut ensin mitään. Hän istui vain hiljaa ja katsoi minua. Hänen kasvonsa olivat tyynet, mutta en voinut lukea hänen ajatuksiaan. En tiennyt, mitä hän ajatteli. Olin hyvin peloissani. Pelkäsin, että hän nousee ja lähtee. Pelkäsin myös, että hän huutaa minulle. Mutta hän ei tehnyt kumpaakaan. Lopulta hän puhui. Minäkin tapaan erästä, hän sanoi hiljaa. Hänen sanansa osuivat minuun täysin odottamatta. Nyt minä olin hiljaa. En tiennyt, mitä sanoa. Se alkoi muutama kuukausi sitten, hän jatkoi. En halunnut sen tapahtuvan, mutta niin kävi. Olen pahoillani. Hänen äänensä kuulosti rehelliseltä ja väsyneeltä. Istuimme molemmat paikoillamme, emmekä tienneet, mitä tehdä. Huone tuntui yhtäkkiä hyvin hiljaiselta. Olimme molemmat tehneet virheitä. Olimme satuttaneet toisiamme. Mutta nyt kaikki oli pöydällä avoimesti. Salaisuuksia ei ollut enää välillämme. Lopulta päätimme puhua, todella puhua. Puhuimme pitkään avioliitostamme, virheistämme ja tulevista toiveista. Joskus puhuimme rauhallisesti, joskus ääni vapisi. Se ei ollut helppoa. Välillä tuli hiljaista. Toisinaan oikeiden sanojen löytäminen oli vaikeaa. Mutta vähitellen huomasimme, että rakastamme yhä toisiamme. Tämä oivallus antoi meille toivoa. Emme halunneet luopua avioliitostamme. Halusimme yrittää pelastaa sen ja rakentaa luottamuksen uudelleen. Seuraavana päivänä teimme muutamia päätöksiä. Irtisanoimme Laurin pois työstä meillä. Se ei ollut helppoa, mutta se oli välttämätöntä uutta alkua varten. Päätimme myös aloittaa parisuhdeneuvonnan yhdessä. Tiesimme, että se veisi aikaa, mutta halusimme tehdä kaiken, jotta suhteemme toipuisi. Seuraavien kuukausien aikana aika kului hitaasti. Askel askeleelta kaikki parani. Tuomas ja minä työskentelimme tietoisesti liittomme eteen joka päivä. Vietimme enemmän aikaa yhdessä. Töiden jälkeen istuimme usein olohuoneessa ja puhuimme päivästä. Puhuimme enemmän toisillemme ja yritimme olla rehellisiä. Joskus oikeiden sanojen löytäminen oli vaikeaa, mutta me molemmat yritimme. Se ei ollut täydellistä, mutta se parani hitaasti. Pienet asiat tuntuivat yhtäkkiä tärkeämmiltä. Kun Lauri oli lähtenyt, talo tuntui erilaiselta. Se oli hiljainen, melkein liian hiljainen. Ennen kuulimme usein hänen askeleensa pihalla tai äänensä keittiössä. Nyt tämä liike puuttui talosta. Onni kaipasi häntä. Eräänä päivänä hän kysyi minulta, missä Lauri nyt on. Hänen kysymyksensä yllätti minut. Sanoin hänelle, että Lauri on löytänyt uuden työn. Se ei ollut aivan valhe, mutta ei koko totuuskaan. Se oli kaikesta vaikeinta ja mun piti salata totuus pojaltani ja se tuntui pahalta. Tuomas ja minä kävimme kerran viikossa parisuhdeneuvonnassa.
Alussa se oli hyvin vaikeaa. Huone oli hiljainen, mutta keskustelut olivat intensiivisiä. Meidän piti puhua virheistämme, tunteistamme ja tekomme syistä. Joskus tunsin oloni siellä hyvin haavoittuvaksi. Terapeutti esitti kysymyksiä, joita mietin kauan. Jotkut kysymykset pyörivät päässäni vielä päiviä myöhemmin. Yksi kysymys osui erityisesti. Miksi suutelitte Lauria? Hän kysyi rauhallisesti. En ensin tiennyt, mitä vastata. Rakastin Tuomasta, mutta silti olin suudellut Lauria. Miksi olin tehnyt niin? Tähän kysymykseen oli vaikea vastata. Lopulta sanoin, että tunsin usein yksinäisyyttä. Tuomas teki paljon töitä. Hän oli usein toimistossa ja tuli myöhään kotiin. Monet illat vietin yksin Onnin kanssa. Joskus tuntui, että elimme erillisiä elämiä samassa talossa. Lauri kuunteli minua ja antoi huomiota. Hänen seurassaan tunsin oloni nähdyksi. Hetken tunsin itseni erityiseksi kuin joku todella kuuntelisi. Tuomas näytti loukkaantuneelta, kun sanoin tämän. Hänen katseensa oli surullinen. Mutta se oli totuus, ja meidän piti kuulla se vaikka sattui. Luottamuksen rakentaminen on vaikeaa. Kun olin kertonut Tuomakselle kaiken, hän ei luottanut minuun kuten ennen. Hän ei sanonut sitä suoraan, mutta tunsin sen. Kun tulin myöhemmin kotiin, hän kysyi, missä olin ollut. Kun katsoin puhelintani, Tuomas tarkkaili minua eri tavalla. Hänen katseensa oli varovainen, melkein epäilevä. En voinut moittia häntä, sillä tiesin syyn. Olin rikkonut hänen luottamuksensa. Samalla minäkin en luottanut häneen täysin, kun kuulin toisesta naisesta. Meidän välimme oli tullut epävarmuus, jota ei ollut ennen. Terapeutti selitti, että luottamus vie aikaa. Sitä ei voi palauttaa yhdessä yössä. Pitää olla kärsivällinen, hän sanoi rauhallisesti. Hänen sanansa olivat yksinkertaiset, mutta osuivat ongelmaan. Halusin, että kaikki olisi taas normaalia. Halusin palata aikaan, jolloin luotimme ilman epäilyä, mutta tiesin, ettei se tapahdu heti. Joka päivä yritin näyttää, että olen pahoillani. Halusin, että Tuomas näkee, että rakastan häntä ja haluan pelastaa liittomme. Joskus tein pieniä asioita näyttääkseni sen hänelle. Tuomas teki myös paljon asian eteen. Hän alkoi muuttaa elämänsäkin. Hän tuli nyt aiemmin töistä kotiin. Ennen hän jäi usein pitkään toimistoon, mutta nyt hän halusi enemmän aikaa meille. Söimme taas useammin illallista perheenä. Nuo yhteiset hetket tulivat yhä tärkeämmiksi. Viikonloppuisin teimme enemmän yhdessä. Joskus menimme Onnin kanssa puistoon. Siellä Onni leikki leikkipaikalla, kun istuimme penkillä ja juttelimme. Joskus jäimme vain kotiin ja katsoimme elokuvan yhdessä. Nuo rauhalliset illat tuntuivat yllättävän arvokkailta. Se ei ollut helppoa, mutta yritimme molemmat. Tiesimme, että avioliitollamme on tulevaisuus vain, jos työskentelemme yhdessä. Eräänä iltana kysyin Tuomakselta naisesta, jonka hän oli tavannut. En ollut kysynyt aiemmin, koska pelkäsin vastausta. Mutta nyt minun täytyi tietää, kuka hän oli, kysyin kun Onni oli mennyt nukkumaan. Tuomas näytti levottomalta ja väisti katsettani hetkeksi. Hän ei oikeastaan halunnut puhua siitä, mutta minä tarvitsin totuuden. Lopulta hän huokaisi hiljaa. Hänen nimensä on Liisa, hän sanoi lopulta. Hän työskentelee toimistossani. Kun Tuomas sanoi hänen nimensä, tunsin kivun rinnassani. Hetki oli lyhyt, mutta se tuntui raskalta. En oikeastaan halunnut kuulla enempää, koska pelkäsin lisätietoja. Silti minun oli pakko kysyä, näetkö häntä vielä? Kysyin hiljaa. Ääneni kuulosti epävarmalta. Ei, Tuomas sanoi nopeasti. Se oli ohi jo ennen kuin kerroit minulle Laurista. Hänen vastauksensa tuli heti.
Se rauhoitti minua hieman, mutta silti sattui. Ajatus jäi pyörimään päässäni. Tuomas oli tavannut toisen naisen, kun minä olin kotona hoitamassa Onnia. Luulin silloin, että kaikki oli kunnossa. Muistin monet illat, jolloin odotin häntä. Se tuntui epäreilulta, mutta tiesin tehneeni samanlaisen teon. Tämä ajatus teki suuttumisen vaikeaksi. Istuimme hetken hiljaa paikallamme. Huoneen hiljaisuus tuntui pitkältä. Keittiöstä kuului vain hiljaisia ääniä. Sitten Tuomas puhui taas. Anteeksi, Milja, hän sanoi. Hänen äänensä oli vakava. Olen tehnyt virheen. Rakastan sinua enkä halua menettää sinua. Hänen sanansa kuulostivat rehellisiltä. Rakastan sinua myös, vastasin ja tarkoitin sen. Silloin tunsin, kuinka tärkeä perheemme on minulle. Olimme tehneet molemmat virheitä, mutta halusimme pelastaa avioliittomme. Tämä yhteinen toive antoi meille toivoa. Seuraavien kuukausien aikana kaikki parani hitaasti. Mikään ei muuttunut yhdessä yössä, mutta pienet askeleet tekivät eron. Tuomas ja minä aloimme taas luottaa toisiimme. Puhuimme enemmän ajatuksistamme ja tunteistamme. Vietimme enemmän aikaa yhdessä ja päätimme, ettemme enää piilota mitään. Rehellisyydestä tuli meille tärkein sääntö. Teimme uusia sääntöjä suhteellemme. Niiden piti auttaa meitä rakentamaan luottamus uudelleen. Kun jokin painoi mieltämme, puhuimme heti siitä. Emme halunneet enää pitää asioita sisällä, ei enää salaisuuksia, ei piilottelua. Rehellisyys piti olla avioliittomme tärkein osa. Aluksi se oli vaikeaa. Joskus tunteista puhuminen ei ollut helppoa. Ajan kanssa huomasimme, että se auttoi oikeasti. Myös Onni oli iloisempi. Hän varmaan tunsi, että perheessämme jokin muuttui. Hän ei enää kysellyt Lauria. Sen sijaan hän vain iloitsi, kun vietimme aikaa yhdessä. Nämä yhteiset hetket tulivat yhä tärkeämmiksi meille. Pelasimme olohuoneessa, kävimme viikonloppuisin eläintarhassa tai teimme puistokävelyjä. Onni nauroi paljon ja tuo nauru teki meidätkin onnellisiksi. Tuntui hyvältä olla taas perheenä yhdessä. Silti oli vielä vaikeita päiviä. Jotkin muistot eivät katoa heti. Joskus ajattelin Lauria ja tunsin syyllisyyttä. Nuo ajatukset tulivat usein äkkiä. Joskus mietin myös, ajatteliko Tuomas vielä Liisaa, mutta emme antaneet noiden ajatusten viipyä kauan. Muistutimme itseämme katsomaan eteenpäin. Keskityimme tulevaisuuteemme ja suhteemme vahvistamiseen. Vuositapahtumien jälkeen teimme Tuomaksen kanssa matkan kahdestaan. Halusimme viettää aikaa tietoisesti yhdessä. Onni jäi siskoni luo, kun matkustimme viikonlopuksi pieneen kaupunkiin Itämeren rannalle. Raikas meri-ilma tuntui rauhoittavalta. Oli kulunut kauan, ettemme olleet kahden. Matka teki meille hyvää. Kävelimme rannalla, kuuntelimme aaltoja ja juttelimme pitkään. Iltaisin söimme pienissä ravintoloissa ja nauroimme taas yhdessä. Puhimme paljon tulevaisuudestamme ja siitä, miten haluamme elää yhdessä. Lopulta olimme molemmat varmoja, että haluamme pysyä yhdessä. Avioliittomme oli meille tärkeämpää kuin mikään muu. Viimeisenä iltana Tuomas yllätti minut. Istuimme vielä yhdessä ja katselimme merta. Silloin hän otti pienen rasian taskustaan. Rasiassa oli uusi vihkisormus. Haluan, että aloitamme alusta, hän sanoi hiljaa. Uusi sormus, uusi alku. Kun kuulin hänen sanansa, tunsin silmieni kostuvan, kyyneleet nousivat silmiini. Silloin ajattelin kaikkea kokemaamme, virheitämme ja kipua, jota olimme toisillemme aiheuttaneet. Monia muistoja tulvi mieleeni yhtä aikaa. Mutta nyt meillä oli mahdollisuus uuteen alkuun. Ajatus tuntui yhtäkkiä hyvin voimakkaalta. Rakastan sinua, Tuomas, kuiskasin hiljaa.
Ääneni värisi hieman. Rakastan sinua myös, Milja, hän vastasi. Hänen sanansa kuulostivat rauhallisilta ja rehellisiltä. Silloin tunsin, että voisimme todella aloittaa uuden tien. Jätimme menneisyyden taakse ja katsoimme eteenpäin. Tietenkään se ei ollut helppoa. Jotkut muistot pysyvät pitkään sydämessä, mutta niiden vuoksi kannatti taistella. Tänään Tuomas ja minä olemme lähempänä toisiamme kuin koskaan ennen. Vaikeat ajat muuttivat meitä. Olemme oppineet virheistämme ja vahvistuneet niiden kautta. Avioliittomme ei ole täydellinen, mutta se on rehellinen. Olemme ymmärtäneet, kuinka tärkeitä luottamus ja avoimuus ovat. Luotamme toisiimme, puhumme keskenämme, emmekä pidä enää salaisuuksia. Tämä rehellisyys antaa suhteellemme uutta voimaa. Onni kasvaa nopeasti. Joka päivä hän on hieman vanhempi. Hän on onnellinen ja viettää mielellään aikaa kanssamme. Erityisesti hän iloitsee, kun teemme jotain yhdessä. Lauria hän tuskin enää muistaa, ja olen siitä iloinen. Hänelle menneisyys on vain ohi. Haluan, että hän kasvaa kodissa, jossa on rakkautta ja rehellisyyttä. Kodissa, jossa luottamus ja kunnioitus ovat tärkeitä. Joskus ajattelen yhä menneisyyttä ja virheitämme, mutta en anna näiden ajatusten viipyä kauaa. Ne kuuluvat tarinaamme, mutta ne eivät enää ohjaa elämäämme. Meillä on nyt uusi elämä, parempi elämä, ja olen siitä kiitollinen. Tuomas ja minä käymme joskus yhä neuvonnassa, jotta suhteemme pysyisi vahvana ja puhuisimme avoimesti. Olemme oppineet, että avioliitto vaatii työtä joka päivä. Pelkkä rakkaus ei usein riitä, ellei kuuntele ja muutu. Se ei ole aina helppoa, mutta se on aina vaivan arvoista. Kun katson taaksepäin tänään, näen selvemmin kuin ennen. Näen, kuinka lähellä olimme menettää kaiken. Avioliittomme olisi voinut päättyä salaisuuksiemme takia. Yksi väärä askel lisää ja ehkä olisimme eronneet. Sen sijaan löysimme tavan pelastaa sen ja jatkaa yhdessä. Tämä tie ei ollut helppo, mutta se opetti meille paljon. En ole ylpeä siitä, mitä tein Laurin kanssa, eikä Tuomas ole ylpeä Liisasta. Nuo muistot ovat osa menneisyyttämme, mutta olemme oppineet virheistämme ja vahvistuneet. Joskus on käytävä vaikeiden aikojen läpi ymmärtääkseen, mikä on todella tärkeää. Elämä tuo monia haasteita ja avioliitto on niistä suurimpia. Se vaatii kärsivällisyyttä, rehellisyyttä ja rohkeutta aloittaa yhä uudestaan. Mutta kun todella rakastaa, voi kulkea läpi kaiken yhdessä. Tuomas ja minä olemme todiste siitä. Tänään tunnen oloni rauhalliseksi ja onnelliseksi. Kotimme on täynnä rakkautta ja naurua. Juuri sitä toivoin. Kun kuulen Onnin nauravan tai näen Tuomaksen leikkivän hänen kanssaan, tiedän valinneeni oikein. Emme ole täydellisiä, mutta olemme rehellisiä, ja se on tärkeintä.